Jaha, terve. Terve. No niin, sillä tavalla. Joo, missäs tämä herra Salmi Janner oikein kukka? Tai Simo vai? Niin. Kuule, Simo on Liukumäessä. Liukumäessä? Liukumäessä, joo. Miten se voi Liukumäessä olla työaikana? Kyllä, Simolla on siihen ihan laillinen oikeus. Ja mikähän ihmeen oikeus? No, kato, kun Simo on siirtynyt tämmöiseen liukuvaan työaikaan. Ja etkä me väitette, että Simo on Liukumäessä, vaikka olisi minkälainen liukuva työaika? En minä väitä mitään. Mä kato, Simo sanoi, että tuolla mäessä toi työaika liukuu paljon paremmin. Kello on 4 ennen kuin huomaakaan. No voi hemmetti, onko se nyt semmonen ääli? Minä kun lähden näyttämään hänelle pienet liukumiset. Istu alas. Mitä? Vitsihän se oli, että Simo on liukumies, kun silloin on liukuva työaika. Mä ihan itse keksin tämmösen vitsin. Aika hyvä, ei? No, liukuva työaika. Sitähän minäkin, eikä nyt Simo sentään ihan noin nuija ole. No ei läheskään. Joo, mutta missä se nyt Simo on, sitä olisi tarvittu? Simo! Ei, Simo! Simo! Hei! Ei se kuule. Ei se kuule. Ei näköjään, ei näkö. No, onko Simo, missä on nyt siirtäästi asiaan? Ja nyt, hyvät katsojat, puhutaan sitten vähän naisista. No, hei! Hyvä, että kuulit huudon. Minkä huudon? No, kun me huudettiin sua. En mä mitään huutoa kuulu. No, miten sieltä arvaat näin nopeasti tulla? No, ei mä vaan kuulin, kun sä sanoit, että nyt ruvetaankin sitten puhumaan vähän naisista. Niin, että pojat, mitä me ruvetaan nyt sitten puhumaan naisista? Hei. Ootte sitten muuten kuullut, että tämä nainen onkin semmonen niin sanottu uusiuttuva luonnonvara. Katsokaa, kun vanhat kypsyy, niin uudet on jo nupulla, hei. Kuule nyt. Nyt ei puhuta naisista ollenkaan semmoista, niin kuin sinä luulet. Ei vai? Ei missään tapauksessa. Ai, no mä lähdenkin sitten takaisin. Ai minne? No tonne ulos, studion nurkalle. Mikä siellä on? No siellä on, kato, Liukumäki. Mä olen ikään siirtynyt tuohon liukuvaan työaikaan. Sau vaan. Joku lauta, sä tiesit, sä tiesit. Mä vannon, mä en tiedä. Mä luulin, että tää on todella ihan mun oma keksimä vitsi, mutta Simon kohdalla näkyy kaikki vitsitkin on totta. No, niin kai se sitten on.